Terve pitkästä aikaa. Ei oo tullut oikein kuvailtua videota, kun tässä on ollut kaikennäköistä hässäkkää. Hän muistuttaa sen Volvon, mikä on ollut tuolla pellon lajissa, nimittäin tämä. Niin nää kaverin kanssa siihen tähän raapasin koneremontiin. Laitettiin uudet männärenkaat ja laakeroitiin ja uusia venttiiliä ja sen semmosia. Radio pauhaa täällä täysin. Venttiiliä uusia ja sehän alkoi pelaamaan ja on tosiaan pari vuotta ollut leimaamattomana, niin näin käytin konttorilla sen, niin ihan puhtain paperi tulla pätkähti leimasi. Kyllä nyt käy sievästi. Ihan tämä on vähän hämärä alkaa jo olla, vaan ihan tämä on siistin näköinen sisältäkin. Mutta nyt tässä on pikku vika. Tuo ei, tupakin sytyti ei pelaa, niin ei saa FM-lähetiltä pelaamaan eikä puhelinta latuuriin. Niin, lähdetään käymään sen tuossa hallilla katsomassa että mikä siinä, onko siellä sulake palaa. Manuaalilaatikolla tuntuu, että ei täällä osaa ajaa. Hyvin kyllä alkoi tuo moottori toimimaan. Kyllä siellä oli niinku selvä vika, että siellä oli männärenkaata ja öljyrenkaata jumissa ja sitten yhdeltä pakoventtiililtä puuttu palanen. No, nyt siellä on uudet rojut sisässä. Kyllä nyt niiskuttaa nätisti. Joo, ristiäisetkin oli tuossa. Vähän minä oon vissiin laittanut videota nyt, en herra elämään, niin onko tästä jo varmaan reilu kuukausi aikaa. Nuorin tyttö sai nimeä Iina Eveliina. Ja sitten on sitä tapahtunut kaikenlaista muutakin tuolla työmaalla siellä turvesuolla, mitä on tehty niitä ennallistamishommia, niin mulla on meinas pallaa kaivinkone siellä. Joku johtosarja sieltä tulee, tässä on niinku hytin puolella takana akuutti. Sieltä akkulta hyttiin tuleva semmonen ranteen paksunen johtosarja. No ei ihan niin paksu, melkein. Se sitä kärvähti, suli ihan koko johtosarja. Sehän piti sitten purkkaa navaat siitä, ottaa vetoakselit pois ja tällä veetille. Ja se on nyt Oulussa remontissa. Tai en tiedä onko vielä aloittaneet laittaa kuntoon, kun sanoo, että siellä on niin kauhia ruuhkat. Voi mennä aikaa ennen kuin saavat laitettua. Ja sitten minä oon ajellut tuossa semmoista vehettä, että en ellässä. Oon minä semmosella ajanut kyllä, mutta en oo töitä tehnyt, nimittäin tiekarhulla. Voi vittu mikä keksintö sekin. Johtaja silloin kesällä yhdestä konkurssihuutokaupasta osti semmosen tiekarhun ja ihan työkuntoinen peli. Minä oon sillä ollut noita polanteita poistamassa tuolla Oulussa. Sitten nyt on 2 yötä, kun minä olin nyt kaatelemassa valleja. Oi, kaiken näköistä hässäkkää ollut. Remonttihommia sun muuta. On jäänyt tämä kuvailu vähän vähille. Merkille kun 10-11 aikaa illalla tulee kotiin ja taas aamulla lähtee, niin ei oikein riitä tunnit vuorokaudessa. Mutta nyt oli vapaa päivä. Ois siellä nytkin pyörät jättänyt Oulussa aurata sillä meidän alueella, vaan pari ukkoa oli, niin ne sanoo, että kyllä ne saavat ne hoidettua. Ei tarvinnut niiden takia lähteä, ei niissä olisi mennyt kuin
2-3 tuntia, niin ne olisi ollut ajettuna. Kannata sen vertaisten takia lähteä sinne ajamaan. Ja mennäänpä sinne hallille ja katsellaan sitten vähän tarkemmin tätä autoa. Semmonen tötterö se on. Joo, se on kyllä siisti korilta. Ei siinä oo kyllä. Tuolla kahvan luona on yksi tuommoinen. Tuolla on pikkurupi. Muuten siinä ei kyllä oo mitään. Halliin saatiin uusi lämmitinkin. Tuo on kyllä hyvä vehe. Sitten en muista oliko silloin jo jollain videolla puhetta kun täällä kävi, että mitä hyllyjä ja pöydät tänne tehtiin ja pikkuhiljaa tuotu tänne kamppeita. Täällä se tehtiin tuo moottoriremonttikin. Joo. Ruvetaanpa tutkii sitä sulakkeita, että miksi ei pellattu. Sytyytiin. Olikohan mulla ottolamppuhan se ruukkaa aina olla hukassa. Täällä sen pitäisi vissiin jossakin olla täällä. Olisiko se tuolla tuo? Ruko ei tähän kameraan tullut otettua sitä pienempää jalkaa mukaan. Näkyykö sitä mitään? Sitten itse tuon tähän eteen. Vielä vähän. Oho. Onhan tällä sulakkeita niin saatanasti. Täällähän ei oo sitä auvainta tuolla. Ja saa noita sulakkeita pois. Tuota pihit. Joo, ja moni varmaan on miettinyt, että mitä Mersulle kuuluu, niin. Sillepä ei oikein kuulu mitään. Sehän seisoo täällä. Edelleen on kylkillä jäässä. Mä otin vakuutusyhtiöstä kertakorvauksena rahat ja jätin tuo auto itselle. Pitää tässä nyt kun tämä auto sai ajoa, niin melkein ruveta kopistelleen tuo kuntoon. Mulla olisi tievossa siihen jo purkuautosta korjauspalaakin. Korjauspalaa, niin se olisi alkaa sen vaihtamaan. 4 tonnia olisivat maksaneet tuosta autosta, jos ne olisi lunastanut se. Että ei sitä niin halavalla. Ja tuo ei ainakaan oppola. Tuo sulake. Mikähän piru sulake se sitten oikein on? Ei tuossakaan oo mitään. Eihän siinä oo mitään appua missä näkyys no. Ja tuo se on palannut kyllä. Se on varma, että se on palannut. Siitä on lanka poikki. Mikä se oli tuolla? Onko tässä on nämä helvetin pikkusulakkeet, niin
Eikä ookin palannut? On se. Ei oikein mihisenkään tästä se näkyy. No. On se palannut. Katsotaanpa tuolta konehuoneen. Siellä mahtoi olla jotain varasulakkeita, kun mulla ei oo täällä noita pikkusulakkeita. Siinä se on. Remontoitu moottori. 200 kilometriä, vähän reilu 300. Mitähän mulla on nyt ajanut sille. Täällähän on. Mä on pieni. Meillä on 15 ampeerin sulake. Ei oo. Täällähän ei oo. On siinä 20. Pannaanko semmonen? Vittu kun ne on niin. Miksi ne pitää noin pieniä tehdä näistäkin? En näitä saa perkele. Aina pitää olla piit, että ne sais irti täältä. No se on kyllä ei. Mulla räpsähtääkö se heti kun se laittaa tänne paikalle. Oh, meneehän sitten. Oh. Siinä se oli vika. Sehän alkoi pelaa. Eipä ollut iso vika. Kun sais tämän vielä tuonne takaisin menemään paikalle. Tää oli vähän jotenkin ouon oloinen. No. Perkele kun puhaltaa lämmintä, kun meni virrat päin. Se ei mene tonne tarpeeksi perille. Täällä on ees. Onko se kanittaa tuo sisätilan lämmittimen johto tuolla takana? Hitto kun... Eihän se pysy se kamera siinä. Onko se tuo sitten tuolla välissä? Miksi se ei mene tuonne? Voi vittu näin kanssa. Nousee kyllä tuohon. Mä otan tuon kameran tuosta jalasta pois. Ei mene tarpeeksi pitkälle tuo tonne taaksepäin. 3 senttiä melkein mennä tasaa nämä lukot kiinni. Näpä kokkele ährätä se ilman kameraa. Ei tästä tuu mitään tästä hommasta. Vähän kanitti tuo johto tuolla takana. Nyt se on siellä. Onpa tämä takaisin tuonne konehuoneeseen. Joo.
Mersusta pitäisi ottaa lisää valoja laittaa tähän. En taida nyt kehät. Oho. Olisiko se kokeilla nyt? Kokeilla kuuluuko sitä pelit ja rensselit. Väärin päin oli. Annapa tuolta Bluetoothi päälle. Yhdistääkö se tuohon? Ei ollut tuo. Kyllä tuo sitten. Nyt siinä on samat kanavat ja kyllähän sieltä alkoi pelit soimaan. Joo. Tupeamassit mennään kun soittelee biisejä. Perkele. No niin, se tuli kunto. Nyt siinä pelaa kaikki. Sitten jos joku tietää mistä saa näitä auaimen kuoria muualta kuin Kiinasta halaavalla, millä ei tee mitään, niin saa panna tonne alas kommentti. Tuo on melkein ehjä, mutta tässäkin on tämä rauta-auvain lähtee ihan nykäisemällä irti. On se lukkohomma rikki ja sitten mikä oli vara-auvain, niin siinä on kanssa nuo kuoret ihan palasina. Niin ne vois hommata vielä uudet. Joo.
Jospa sillä nyt ajelis taas jonkun aikaa. Tuohon pitää hommata vielä tuo lampunpesuuri. Vuotaa vissiin tuolta nesteet pihalle. Joo, siinä olisi vähän naputtelua. Laikas vaihtaa siihen? Kyllä. Jos ensimmäisenä alkaa tyhjentämään. Meillä tää on, voi herra jumala, mikä siivo täällä on. Näkee, että se on huoltoauto. Joo, ei kai mulla tämän kummempaa tässä. Nyt on tuo tötterö kunnossa. Jatketaan harjoituksia ja pallaillaan taas juttu. Se on moro. Mä lähden himaan nyt.